Karpalo Group on life science-yritysten markkinointiin erikoistunut luova toimisto. Eli meidän asiakkaana on kansainvälisiä lääkeyrityksiä, muita lääkealan toimijoita, medtech-yrityksiä, bioteknologiayrityksiä. Voisi sanoa, että meidän asiakkaita yhdistää semmoinen tavoite elämän tukemiseen, jatkamiseen, parantamiseen, hoitamiseen tieteen avulla, noin niin kuin karkeasti. Ja sitten taas meidän tavoitteena on auttaa meidän asiakkaita tässä niiden tavoitteessa sillä tavalla, että me autetaan heitä sen heidän viestinsä välittämisessä, että niiden tarkoitus tulisi näkyväksi ja se kuultaisi ja huomattaisi ja muistettaisi. Se mitä me tehdään, varsinkin lääkemarkkinointi, on tosi säädeltyä. Se regulaatio on aika moista, joten me tehdään tätä työtä aika lailla lakikirja toisessa kädessä ja sääntökirja toisessa. Kaikessa mitä me tehdään, meillä on aika suuret eettiset vaatimukset, mutta se ei sitten tarkoita sitä, että tämä olisi jotenkin ei-luovaa tekemistä, päinvastoin, sillä luovuudella on ihan valtava merkitys tässä meidän tekemisessä. Ilman luovuutta ei ole laatuakaan siinä meidän lopputuloksessa. Karpalo perustettiin vuonna 2001. Siitä tulee ihan näin aikoina 25 vuotta. Se tapahtui tuolla YÖ-talon yläkerrassa ylioppilaskunnan vuokrahuoneessa. Silloin meillä pääomana oli lähinnä innostusta ja jotenkin suuria unelmia ja ajatuksia siitä, mitä tehdään. Rahaa ei ollut yhtään. Me yritettiin muutaman kerran hakea jostain tämmöisistä yritystukiohjelmista rahoitusta, mutta kukaan ei uskonut tähän meidän ideaan. Siinä ei ollut yhtään rautaa eikä teknologiaa, että oli pelkästään terveysviestintää ja muuta tämmöistä ei-konkreettista. Mutta siitä me sitten omin voimin kasvettiin vuosi vuodelta. Tällä hetkellä meidän liikevaihto on yli 2 miljoonaa vuodessa. Meidän asiakkaat on lähinnä Pohjoismaissa, Suomen lisäksi Ruotsissa erityisesti, mutta käytännössä kyllä meidän kädenjälkeen voi nähdä ihan ympäri maailmaa eri lääkeyritysten markkinoinnissa. Kaikkein arvokkain ja tärkein asia ja meidän suurin menestyksen salaisuus on meidän ihmiset, eli meidän karpalot. Meillä on ihan uskomaton joukko täällä erikoisosaajia, jotka on fiksuja ja älykkäitä ja viisaita, tarkkoja ja pitää huolta meidän asiakkaista. Ja sen takia me ollaan voitettu kultaa vuoden toimistokilpailussa jo useampana vuonna.